Huomenta. Elikkä siis mä kuvaan tänään mun maideita ja niin. Paljon kelloa se on? Kello on 12. Mä olin eilen dokaamassa ja mä idioottina unohdin mun laturin kaverille ja mun pitää hankkia uusi laturi, koska mä en osaa olla ilman akkua tai puhelinta. Joo, no mut. Tuolla on ihan vitun lämmin ja ihana sää, mut mä rupeen nyt tekee aamujuttuja, niin katsotaan mitä tästä päivästä tulee. Suudellaan, ja sit mä lähden lentoon. Mä oon suden korento, näin humaltuneen niin rento. Uudestaan suudellaan, ja sit mä lähden lentoon. Mä oon suden korento, mä oon suden korento. Mitäköhän sulle kuuluu? En tiedä edes missä asut, miksi kaiken pitää muuttuu. Nyt pyörin sängyssä eikä siinä johon tästä lämmöstä. Mietin sua ja mietin, onks sullekin tämmöstä. Perjantai pakko painaa ja pakko bailaa. Miten satut ikaa vielä samaa paikkaa? No luulen heti et me ruvetaan slaidaa. Ei ne motherfuckit kuulu tähän tarinaan. Lady ja Robin, jotka setvi ja sopii. En vaan pääse sut ohi, kun sun sydämessä on mun koti. Mennään naimisiin kun ollaan 30. Musta ikuisesti kun me niin sovittiin. Ja mikäs tänään oli suunnitelma? Lähdetään vissiin johonkin hyviin Sirkukseen, kyllä. Me mennään sirkukseen tänään ja pidetään ihan vitun kivaa.